Armi-Maria Airaksinen syntyi 13. heinäkuuta 1912 Pälkijärvellä Karjalassa. Hän oli sekatavarakauppias Matti Airaksisen ja kansakoulun opettaja Hilma Airaksisen ensimmäinen lapsi. Myöhemmin Armi sai sisaren ja 3 veljeä. Kun Armi oli 14-vuotias, perhe muutti Koivistolle satamakaupunkiin ja alkoi pitää siellä kauppaa ja majataloa. Pohjois-Karjalan murretta puhuvaa Armia väheksyttiin koulussa, mutta koti oli elämää täynnä. Sataman rannat merimiehineen ja kivineen tulivat Armille rakkaiksi. Tuolloin Armi kirjoitti päiväkirjaansa. On vain yksi velvollisuus, kauneus. On vain yksi todellisuus, uni. On vain yksi voima, rakkaus. 20-vuotiaana Armi rakastui luutnantti Viljo Ratiaan ja meni hänen kanssaan naimisiin samana vuonna, kun valmistui tekstiilitaiteilijaksi. Armi ei tuntenut itseään täysin hyväksytyksi Ratian vakavaraiseen perheeseen. Nuori pari asettui asumaan Viipuriin, jonne Armi perusti ensimmäisen kutomonsa. Tuli sota, ja Armi menetti kaikki 3 veljeään. Rajan taakse jäivät koti ja kutomo. Ystävät ja lapsuuden maisemat. Kaikki tuttu ja läheinen. Viljo ja Armi asettuivat pysyvästi Helsinkiin. Ensin Munkkiniemeen, sitten Santahaminaan ja lopulta Kaivopuistoon. He saivat 3 lasta. Perheeseen liittyi myös taloudenhoitaja Kerttu Mäntykivi. Armi työskenteli 7 vuotta copywriterina Ervalatvalan mainostoimistossa. Vuonna 1949 saatuaan potkut, Armi siirtyi töihin Printexiin, miehensä Viljon omistamaan vahakangastehtaaseen. Armi oli 40, kun alkoi tapahtua. Syntyi Mari Mekko ja maailmanvalloitus. Liikkeitä avattiin eri mantereille. Puolet tuotannosta meni vientiin. Liiketoimintaakin suuremmaksi kasvoi Marimekon nimi, joka tunnettiin Tokiosta New Yorkiin. Ja kaiken tämän keskellä oli vain yksi napa. Armi Ratia. Viimeisinä vuosinaan Armi sairasti diabeettista. Sairaudet ja epäterveelliset elintavat koituivat hänen kohtalokseen. Armi Ratia kuoli lokakuun 3. päivänä 1979, vain 67-vuotiaana. Kun Armilta kerran kysyttiin, onko hänen elämässään tapahtunut mitään erikoista, hän vastasi: ei mitään erikoista. Tätä työtä vaan, aamusta iltaan ja illasta aamuun. Niin no, jos se jota huomioon Karjalan ja kirjojen menetystä, 3 veljen kuolemaa sodassa, sisaren miehen kaatuminen, 2 tulipaloa, 2 konkurssia, 2 syntyminen kuolleina, suuren rakkauden mahdottomuus tässä elämässä, rahan puutetta, ruuan puutetta, ei mitään erikoista. Yritän nyt tekeytyä Armiksi.